No niin, ja täällä totisemmin Piinapenkissä voitetun Karhu HT haukatottelun jälkeen Karhu HT:n pelaaja Joel Rautiainen. Onnittelut voitosta. Oli helvekon kova ottelu ja ensimmäinen erä mentiin tosi nopeeta ja näki heti, että Karhulla oli nälkä voittaa. Kommentit tästä ensimmäisestä erästä. No alkuhan oli aika kauhea, että siihen pääsi vastustaja heti läpi ja jo ensimmäisestä vaihdosta se oli sysi musta, mutta ei onneksi tehnyt maaliin. Siitä sempattiin ja loppu oli sitten ihan hyvä ja päästiin 3-0 vai 3-1 johdossa sitten taululle. Yes. Se oli aika kova eka erä Karhulta ja toisessa erässä vähän tasaisempaa ja fyysisempää, mutta silti oli aika lailla Karhun hallintaa. Hyviä purkui ekat kaksi erää Karhulta ja hallitseva ylivoima. Kommentit tästä? No kyllä, alivoima toimi taas. Vastustajan ei kauhean hyvillä paikoilla päässyt ja saatiin sillä estettyä ne kavennusmaalit ja kyllä hoidettiin ihan hyvin se osa, mutta kyllä se jäi vielä paljon vielä siimaa, että saadaan ehdempi kokonaisuus tästä näin vielä jatkoa. Kyllä, 10 maalia se on aika kova kuitenkin yhteen peliin ja vähän tuli tosi vähän jäähyjä Karhuille. Oli tosi kovaa tykitystä kotijoukkueelta. Miten Karhu lähti tähän ja mikä oli teidän taistelusuunnitelma? No taistelusuunnitelma, että pelataan ihan omaa peliä. Tiedän, että vastustajalla viimeinen sauma taistelee vielä tosta pääsystä pois tuolta putoajaviiva yläpuolelle vielä taistelee siitä, mutta kyllä me nyt se onnistuttiin ihan hyvin, että 10 maalia, että siihen voi kyllä tosi tyytyväinen. Sullekin tuli yksi maali, joten onnittelut siitä. Kiitos. Ja Karhun velimatti Mäkinen, aivan loistavaa maalivahtityötä. Onko sulla jotain kommentteja tai terkkuja Vellulle? Ei mitään, kyllä samalla jatkaa vaan ja pitää joukkue pystyssä, niin salatisti mennään pitkälle vielä kevään. Kyllä, ja muutama erityismaininta vielä, että 77, että Ville-Petteri Mäkinen oli tosi tulessa tänään, samoin kuin meidän numero 20, eli Santeri Rajakallio. Eli tosi kovaa pistetykitystä tänään. Kolmas erä oli haukoilla hyviä paikkoja, mutta Karhut kuitenkin kesti ihan loppuun asti. Kommentit vielä kolmannesta erästä. Ei mitään, se oli vähän sit semmoista kävelyä, joka tulos oli mikä oli. Hoidettiin oma homma ja siihen voi olla tyytyväinen ja saatiin vielä sit vähän maaleja. Kyllä, eli tosiaan 10-3 oli lopputulos. Ja seuraava Karhu HT:n kotipeli pelataankin sitten 5.2. eli keskiviikkona. Karhu kohtaa silloin kotona HCIK kello 19.30. Kysytään sulta vielä loppukevennyskysymyksenä, että jos sulla olisi supervoima, mikä se olisi ja miksi? No kyllä mä veikkaan, että vaikka voima onko pienessä kylässä, mutta kyllä silti, että olisi semmoista loputtavat voimat, että jaksais tuolla noin taklat vähän nyt isompikin ei, mutta ei se auta muut kuin ton salin lähtee sit. Kysytään vielä tämmönen plussa kysymys tuohon äskeiseen, että jos sä saisit olla ihan mikä vaan supersankari, niin kuka se olis? Nyt pistit kyllä tosi paha. Ihan kauheasti en... No Batman-leppat on ainakin ihan hyviä, että ehkä mennyt sieltä sitten. Selvä. Hei, kiitos Joel Rautiaiselle. Ja näihin kuvia tunnelmiin. Älä herätä nukkuva karhua, sun on turhaa leikkiä kuollutta.